Moi! Sain viikonloppuna muutaman veitsen terotukseen ja siinä joukossa oli sitten minulle ihan täysin uusi tuttavuus. Eli tämmöinen jenkkiläinen Esi Knives, tai miten se nyt sitten lausutaankaan, niin heidän tämmöinen malli kuin RB3. Ja ihan mukavan tuntunen pienempi veitsi, full tank malli, todella tukeva. Tämä on 1095 hiiliterästä ja kovuus 5557 taisi olla, mitä kävin tuolta spekseistä katsomassa. Tämä vaan pitäisi nyt vaan laittaa vähän parempaa terää. Mä ajattelin, että nyt otetaan tähän Nanivan Superstone-sarjan kivi, jolla tämä laittaa kuntoon. En nimittäin muista koskaan viimeksi kuvannut tästä aiheesta videota näillä kivillä. Ja tarkistetaan se nyt vielä, kun nämä värit on mulla nyt ihan hukassa. Eli tämä on niinku tonnikivi. Ja nythän tämä veitsi on ihan hyvässä kunnossa. Eli ei tarvita mitään niinku karkeampaa kiveä tähän alkuun. Eli mä lähden nyt liikkeelle ihan tällä ja katsoin, että miten tämä ylipäätänsä puree tähän. Tämä veitsen terähän on muodoltaan ihan fiksu. Tämä on tehty silleen, että terottaminen on suhteellisen helppoa. Eli mikä hela ei tule, niin kuin vaurioituu tässä. Terän kulmahan tähän on määritelty, niin ei tarvitse sen koommin alkaa ihmettelemään. Eli nyt vaan haetaan se asento. Vaikka Superstonea pintapehmeäksi kiveksi kommentoidaan, kyllä tässä alkaa muuten hyvin ottamaan. Eli mä vaan seuraan, että en mä kahvaa tuosta nyt ei skraaduta mitenkään. Näähän on Splash & Go kivet. Mutta karkeimmat kivet tästä sarjasta niin vaatii vähän enemmän vettä. Ja mä aina kommentoin tästä sarjasta, että tämä on pintapehmeä, mutta on eri tavalla pintapehmeä. Eli tämä ei varsinaisesti niin kuin merkittävää slarria tähän heitä. Mutta niin joka tapauksessa pinta menee mukavasti rikki. Superstonea yhdistää niin kuin mielenkiintoisesti se asia, että ne on aina äärimmäisen tasalaatuisia ja mukavia käyttää. Eli näistähän ei kuulu mitään rahinoita ja rihinöitä. No niin, nythän saadaan täältä näin tosi hyvin näkyviin tavallaan nyt terää. Eli siihen hiiliteräkseen alkaa heti kertymään patinaa. Eli jokainen tietää, jos niitä märkänä tuppeensa laittaa tai jotain muuta, niin heti tulee kyllä väriä. Mutta terottamisen kannalta ne on pääsääntöisesti tosi mukavia terottaa. Vähän lisää vettä tuohon. Pinta, kun alkaa keräämään niin kuin metallia kautta muuta töhnää, niin helposti sitten taas kuivuu myös se mönjä tuohon pintaan, niin silloin se liukkaus häviää. Yritetään saada niin kuin nyt tuon tasalaatuiseksi tuon terän, että se on kautta linjan saman näköinen. Kärki pikkusen tuolta ehkä eri tavalla alun perin terotettu. Poikittaisterotus silloin, kun kivi on flätti, niin onnistuu kyllä helposti. Tämä tuntuu heti jo paremmalta, että ihan niin kuin siinä olisi niin kuin ollut pieni niin kuin viimeistelyn puute tuossa alkuperäisessä hionnassa, mikä siihen on tehty. Ei ole ihan hyvä mun mielestä toi. Ihan tyvi tosta veitsestä. Täältä toiselta puolelta. Aika hyvä. Missäs mulla on pyyhkeet kaikki? No niin, vähän välillä pyyhitään, niin päästään näkemään missä mennään.
mukavasti sieltä alkaa nousee niin kuin kiiltoa näkyviin. Superstone on tunnettu siitä, että se kerää helposti sen metalli siihen pintaan. Varsinainen lasittuminen tuskin tulee helposti kyseeseen, mutta joka tapauksessa se tarttuu tavallaan kiinni. Niin silloin kannattaa käyttää näitä naguroita. Eli mulla on tässä nyt 8-tonninen nagura. Eli aina kannattaa käyttää mielellään naguroista korkeampaa lukua kuin se sun kivi. Tai vähintään sitä samaa. Silloin kun hierot sitä tähän pintaan, niin sä saat tämmöisen mukavan lisäslarrin tähän. Niin se huomattavasti helpottaa tuota terottamista. Nyt on mukava tuntuma tässä. Taitaa tuo kummasti toi nagura kuule auttaa tätä hommaa tässä kun lähdetään. Mähän olen siis tonnikivessä ja mä saan tällä jo ihan mukavaa kiiltoa aikaiseksi. Nyt täytyy muistaa, että tämähän on käytännössä käyttämätön veitsi hyvällä perusterotuksella. Niin silloinhan eihän siinä mitään skraaduja vielä olekaan, eikä mun kannattanut sitä millään karkeella lähteä sen koommin niin kuin naarmuttamaan. Eli mä vaan tuon nyt sieltä esiin sen terän parhaan puolen. Alkaa tää oikea puoli olemaan nyt hyvässä kunnossa. Mä varasin tohon nyt 3-tonnisen, 5-tonnisen, niin mutta ei ole tarve mennä kyllä niin kuin sinne korkeisiin asteisiin, että sen kiilon saa aikaiseksi kyllä alemmallakin kritiluvulla. Ja joku pieni vekki tuossa nyt kiven reunassa ottaa kiinni jotenkin tuohon kyveen. Eli kannattaa aina huolehtia, että kivi on mukavan tuntunen, tasalaatuinen joka puolta, ei mitään teräviä särmiä missään. Ja sitä varten tuo tasauskivi on hyvä olla olemassa. Niin sillä saa silloin pois kaikki ylimääräiset vekit. No niin, katsotaan miten se alkaa täältä puolta kehittyä. No nyt alkaa lähteä tuo tyvi mukavasti. Tämä on silloin, kun tässä puukossa on tämä viiste olemassa, niin se tekee se terottamisen kyllä silleen helposti, että sitä on niin kuin helppo lähteä keinuttamaan. Näitä tyylejähän on todella monta. Se vähän niin kuin riippuu aina siitä puukosta kautta veitsestä, että miten sitä kannattaa liikutella. Että kannattaa hakea se tavallaan se oma liikerata. Ja täältä näkee helposti sen, että jos sitä alkaa niin kuin väärin tekemään. Alkaa olemaan tämä suora osuus hyvä. Ehkä pikkusen vielä tuolta. Ihan tyvestä. No niin. Katsotaan miltä se näyttää. Kummasti alkaa kiiltää ja tämähän on ihan niin kuin peukaloterävyydelläkin tuntee, että tämä on paljon parempi kuin lähtötilanne. Tähän tulee niin kuin terästähän tulee tosi tyylikkään näköinen, se on ihan selvä. Pieniä painaumia tuolla on tuossa viisteessä, että pikkusen voisi ottaa sitä vielä. Ne saa sitten itse asiassa kiiltämään ihan stropillakin. Tämäpäs kokeilen piruttaa nyt, että miten toi 3-tonninen tässä toimii tässä hommassa. Eli 3-tonninen on vähän tämmöinen pinkinsävyinen. Eli mähän tarkistin nämä, että nämä oli tasaiset tuossa ennen kuin mä aloitin. No niin, täällä on pientä samaa tuolla reunoissa. Se on, ilmeisesti tuossa veitsessä on semmoinen jännä terävä kohta tuossa ihan juuressa, että se nappasee helposti kiinni näihin reunoihin. Tää on niin kuin ihan hyvä pyöristää näitä vähän. Ja laittaa nyt saman tien tuohon vähän tätä vauhtinestettä, eli tekee siitä niin kuin vielä mukavamman liukkaamman. No niin. Sieltä löytää sen sulavan äänimaailman ja feelingin. Eli tähän on periaatteessa, kun mä tämän kiven kanssa kun puhuu äänimaailmasta, niin se on vähän niin kuin, että ei täällä ole mitään äänimaailmaa. Tähän on äänetön. Ääni tulee enemmänkin tuosta veitsestä, mutta kivi ei pidä yhtään mitään. Eli tämä eroaa kyllä niin kuin monesta kilpailijoista niin kuin aivan älyttömästi.
Superstone-sarjaa just tätä tonni 3000 kiveä on pikkusen tehottomaksi haukuttu. Kun löydetään nyt se oikea liikerata. Pikkusen tehottomaksi haukuttu, mutta niin sanotaan, että jos et nyt ihan kaikista kovinta rosellia tällä lähde tekemään, niin kyllä tämä kaiken sinne 60 kovuuteen 60 hoitaa. Että mitään pulveriteräksisiä puukkoja kautta veitsiä tällä ei kannata lähteä niin kuin työstää. Mutta kaikki peruspuukot menee kyllä hyvin. Ja tämähän nyt ei ole mikään ihan peruspuukko. Eli tässä on niin kuin tosi hyvä tämä metalli. Mä arvostan itse aina hiiliteräksiä reippaasti yli niin kuin peruskrommiterästen. Et siinä on niin kuin semmoista tiettyä perinnefiilinkiä. Tuolla kaavaliitoskohdassa niin täällä on oikein terävä kohta, eli sinne ei kannata sormea tökätä. Eli puukon terotuksessa ei ole mitään muuta vaikeaa, kun vaan opettelet tuon kärjen terottamaan. Mutta kun tässä ei oikeastaan voi silloin, kun puhutaan tämmöisestä hiistepuukoista, niin ei voi oikeastaan niin kuin sössiä mitään. Eli ei muuta kuin treeniä vaan tämän kanssa, niin kyllä mä sanoin, että kaikki tämän oppii. Ihan kärki kaipaa pikkusen vielä. Tää katsoo, että mä vedän sen kulmaan sinne. Ihan tolleen. Ei kannata niinku yli yrittää vetää, koska silloin tökkäsee veitsi. Eli monesti on jo sanonut, että paljon käydään keskustelua siitä, että mihinkä kritilukuun saakka se puukko kautta veitsi kannattaa terottaa, just kun puhutaan tämmöisestä retkeilyveitsestä. Niin kyllä mä sanon, että se on niin henkilökohtainen juttu, että siitä on ihan turha lähteä sen enempää viisastelemaan, että jos joku haluaa sen siihen tonniin vetää, niin vetäkö tonniin. Jos toinen haluaa vetää 8 tonniin, niin se on kuule ihan yhtä hyvä vaihtoehto. Eli mieltymyksiä on monia. Kaikilla ne pystyy ne kiehiset tekemään. Kiehisten tekemiseen vaikuttaa sitten moni muu seikka myös. Mutta kyllä tällä esimerkiksi ne pystyy nyt hyvin tekemään. Okei, käytiin tuossa pesemässä tämä veitsi. Kannattaa kuivata hyvin. Ja veitsen säilymisessä nyt on monia niksejä, mutta yksi niistä on esimerkiksi öljyäminen. Mutta niin vedetään sitten vähän stropilla. Muutamia vetoja. No niin, nyt alkaa kyllä olla siinä kunnossa. Eli tämän tuntee sormissa kyllä, että tähän ei paljon mittareita tarvitse näyttää, että huomaa, että on hyvässä kunnossa. No niin, kyllä mä sanoisin, että Nanivan Superstonella menee kaikki puukot veitset kovuus 58 ja alle kyllä todella helposti kuntoon. Eli tässä tämmöinen perusterävä veitsi saatiin pelkällä tonnia 3000 kivellä, niin kuin sanoisiko huippukuntoon. Eli jos se nyt olisi saanut hittiä enemmän toi terä, niin sitten olisi kannattanut ottaa se Superstone 400 kivi. Ja sillä olisi saanut sitten korjattua jo paremmin. Eli tyyliltäänhän nämä kivet on niin kuin äärimmäisen mukavat käyttää. Joku voi sanoa, että se heikkous on, että ne on sellaisia pintapehmeitä kiviä, eli sen kanssa pitää niin kuin suhteellisen niin kuin varovasti työskennellä, et niin kuin puikkaa sitä puukkoa sinne sisään. Mutta niin kun sen asian niin kuin ottaa huomioon, niin kyllä mä sanon, että voittaa monen kovan kiven mennen tullen. Mä sanon, että hyvältä vaikuttaa. Kiitos ja jatketaan seuraavan videon yhteydessä. Moi!